Moi! Meillä on tänään täällä vieraana Tiia. Moi. Meillä on nyt tällä kertaa tämmönen pikku teehetki. Mullahan oli tossa just kahvihaaste, niin ajattelin, että tällä kertaa nyt ei haasteta ketään, vaan ihan rupatellaan mukavia maanantain teehetken kunniaksi. Juodaan tässä pukkan teetä. Tää on yksi mun lemppareista, tällainen detox. Tekee hyvää keholle ja mielelle. Ja mulla on tällainen pikku haastattelu tähän lapsuuden haaveista. Toivoiko sä sitä, että susta tulisi prinsessa? En oikeastaan ikinä. Et toivonut. Sä et halunnut linnaa ja... En halunnut linnaa. Et tiedä sitä prinssiä, mikä tulee No prinssi tietysti, mutta linnat ei ollut koskaan haaveena. Okei. Okay. Sysimusta metsän läpi. Niin. Prinssi tulee valkoisella hevosella. Joo, ei ole koskaan ollut mun unelma. No ei kyllä mullakaan ollut, mutta se oli ehkä mun äitin enemmän juttu silloin, että hän puki mua aina prinsessaksi. Ei mua haitannut. No, halusitko sä olla maailman paras jossain? Maailman nopein pikajuoksija tai jotain vastaavaa? Mä harrastin joukkuevoimistelua jossain vaiheessa. Joo. Kauan sä ehtisit harrastaa sitä? En kauhean montaa vuotta. Ekaluokasta, olisiko ollut 4. luokkaan saakka. Kyllä siinä ehtii. Siinä ehti joo. Niin. Mä olin kyllä, vaikka nyt oma kehu haisee, mutta mä olin aika hyvä siinä. Mä en tykännyt niistä kisoista yhtään. Okei. Mä olisin voinut vaan harrastaa sitä muuten vaan. Oi vitsi, aika herttaista. Musta tuntuu, että mä olisin ehkä mennyt lähinnä niihin kisoihin vaan. Minä voitan teidät kaikki ja sit mä en olisi voittanut kuitenkaan. En yhtään, mä en harrastanut sellaista. Mä olin satuballetissa. Meinasitko sä, että susta tulisi julkis? En oo koskaan halunnut julkikseksi. Oliko sulla pienenä sit joku selkeä kuva, että mikä sä haluaisit olla isona? Ei, mä oon varmaan tosi tylsä. Ei mulla oikeastaan ollut mitään semmoista haaveammattia koskaan. Mulla vaihteli se koko ajan. Niin. Välillä haluaisi olla supertaitava tanssija ja sit se olikin ensi viikolla, että mä haluan jotain thai-boxingin mestariksi. No mitä, kiinnostiko sua sit niinku tämmönen eläinten hoitaminen? Oliko se heppatyttö tai? Joo, se oli semmonen vaihe kanssa. Kyllä tuli Sen olisi halunnut aloittaa se ratsastuksen jossain vaiheessa, mutta se oli sit niin kallis. Mä en koskaan saanut. En mäkään, siis mä harrastin kyllä sitä, mutta siihen liittyi se, että mun piti tehdä aina 2 tuntia niinku, niitä lantatöitä ennen, että saisit ratsastaa puoli tuntia jossain. Oliko sulla jotain tämmösiä idoleita? Kun muistan ainakin, että pelattiin pienenä Tomb Raideria, niin sit mulla tuli siitä tää Lara Croft-fanitus. Että mä halusin olla se, mä halusin pomppia kalliolta kalliolle ja piestää kaikki pahoja tyyppejä. Mut se ei nyt ihan tietenkään niin mene silloin, kun on 7. Oliko sulla joku vastaava? Oli huone vuorattu julisteilla. Joo. Millä julisteilla ne oli vuorattu? Ne oli vähän kaikenlaisia julisteita. Spicereita ja... Esimerkiksi sitten näitä tämmöisiä urheilijoita, mitä nyt aina tuli kaikkien lehtien välissä. Ja kaiken näitä muusikoita ja muita, mitä sieltä nyt löytyi. Joo. On muuten hei hyvää makuista. Maistuuko te joltain? Maistuu, tää maistuu jollekin. Joo. Oliko teillä lapsuuden kodissa lemmikeitä? Ei ollut ihan, kun oltiin pieniä. Mä oon ollut 15. Okei, no mutta se on ihan hyvä ikä tavallaan sit, jos on vähän vastuut. Mikä koira hän oli? Shetlandin lammaskoira, molemmat. Ai joo, ne on niitä semmosia pikkulassia. Joo. Joo, oikein. Okei, no mutta tässä oli tää meidän maanantain teehetki. Ja meillä on Tiian kanssa tulossa myös semmonen kolahaaste myöhemmin, niin muistakaa tsekkailla sitten sekin, kun se tulee ajallaan. Mut ei mitään, tässä vaiheessa me sitten kiitetään teitä katsomisesta, eli moi moi! Moikka!